Missä oli? Ei muuta kuin tätä Nizzaa. Nizzaa. Rannalle. Suoraan baarista. Nice, kun käy tuo. Nice. Jahas, Koskisen Sauli. Onko se Lauri? Sinä on hävi. Kävelkää tuohon viimeiselle liikennemerkille. Joo. Sauli. Olla Nizzas. Nizza. Nice. Nice. Kalle, onko tää siis paikallinen Hietsu? Joo, tää on just tää nimenomaan. Tervetuloa tänne Hietsu. Tää on muuten ensimmäinen päivä, kun ihmisiä rannalla. Suomi on aika väsynyt, jos miettii, mitä maisemia sitä muualla on. Moro! Eikö mitään ruokaa? Onko meillä mitään? Onko se raskaa? Hei! Terve! Terve! Otetaan seuraava, mitä se sanoo? Hei! Sinillä nenä. Hei! Tarvitsetaan sitä puraa. No aasi. Jahas, kyllä tässä nyt vähän aikaa. Tää on mun mielestä. Melkein tekis mieli pulahtaa. Sinne vaan, tästä suoraan taaksepäin. Näin. Siinä on ne... Pommes frites on vähän... On lihaa, on Kalle Palanderia ja vaimoa ja on Sauli Koskista.